Seinäjoen kaupunki on mukana yliopistokaupunkien kanssa innovaatiotoiminnan ekosysteemisopimuksessa. Seinäjoen kaupungin ja valtion välillä on sovittu tästä menettelystä ja tarkoituksena on parantaa TKI-rahoitusta ja sitä kautta luoda uutta kilpailukykyä toimialoille. Painopistealueena meillä on älykäs vihreä kasvu ja siellä kaksi painopistealuetta erityisesti, uudistuva ruoka-ekosysteemi ja teollisuus. Innokaupunkien verkoston tavoitteena on kehittää innovaatioympäristöjä ja toimintaa, joka edistää hiilineutraaliutta, digitaalisuutta sekä muita uusia teknologioita ja innovaatioita. Hankekokonaisuuden ensimmäinen rahoitushaku on nyt auki. Olettehan tekin mukana.